niin, morjesta, ja nyt on tosiaan vihdoin ja viimein tonnin tilauspessun aika. Mä tiedän, että te olette varmaan odottanut oikeasti tätä. Siitä on pitkä aika, kun mä sanoin, että nyt on tonni täynnä ja lähettäkää niitä idiksiä ja kyssäreitä. Ja me ollaan täällä nyt Itämerellä, Suomenlahdessa täällä. Ja nyt olisi sitten aika tämmöisessä vähän spessummassa ympäristössä vastailla tähän teidän lähtämiin kyssäreihin ja niin kuin toteuttaa näitä teidän antamia ideoita. Ja katsotaan, millainen sekasoppa tästä oikeasti sitten syntyy. Mä otin tietty mun legendahatun päähän. Ihan vaan sen takia, koska tää on niin spessu video, että se on pakko pitää. Mä käyn nyt näitä läpi tälleen vähän satunnaisessa järjestyksessä ja tosiaan mä pyrin toteuttamaan näistä aika paljon ja katsotaan sit mitä oikein tää tulee. Mä suoraan sanoen tässä ihan extempore vähän hankala lähteä sanoa jotain top 10 ohjaajia tai näyttelijöitä tai niinku leffoja, koska niinku niitä on niin paljon. Mut mä sanon joitakin. Mutta ohjaajista niin ehdottomasti Scorsese, Tarantino, Nolan, Denis Villeneuve, sitten Inaritu. Mun Letterboxissa on aina esillä mun 4 mun mielestä kaikkien aikojen parasta leffaa. Ehdottomasti Shawshank Redemption, Kummiseta 2, sit Fight Club ja Casino. Ne on 4. Ja sit tosiaan vielä näyttelijät, niin Leonardo DiCaprio, Robert De Niro, Al Pacino, sit naisista varmaan Emma Stone, Amy Adams, Natalie Portman. Mulla kysyttiin paljon näitä, että tekisit jonkun podcastin siitä, että millaista on tuntuu, että on päässyt tänne asti. Mutta mä voin sanoa suoraan, että jos mä tekisin tähän vielä podcastin, niin taas ihan liian pitkä video, taas ihan liian täynnä tavaraa. Joten mä koitan pitää tän nyt tämmösenä lyhyen vastauspohjaisena ennemmin. Revenant, joka oli ihan sairaan niin kuin karu, upea, niin kuin vaikuttava kokemus. La La Land, joka oli semmonen satumatka, että mä vaan uppoudun sen maailmaan. Ja sitten Disaster Artist. Mulla ei ole ikinä ollut niin hauskaa leffateatterissa, siis oikeasti siinä porukassa, kun niinku Ville soutaa. Siis alun perin mulla oli tosiaan niinku leffatubettajat, niinku kaikki nää, mitä näitä nyt oli, Chris Tuckman ja Jeremy Jones ja sit niinku ihan, tai itse asiassa ihan alun perin mulla ei ollut semmoista kunnon inspistä. Mä olin vaan silleen, että mä haluan puhua leffoista. Mutta sitten oli vähän niinku tältä, että keltä niinku, nämä on hyviä leffatubettajia. Siis Japen leffavlogi esimerkiksi oli tosi hyvä. Niinku, sit me olisin ottanut paljon niinku sen aikaista leffan niinku videotekotyyliä. Ja sitten tietenkin nykyisen vlogaustyyliin vaikuttaa vahvasti Vinkare, Casey Neistat, mutta totta kai siinä on paljon myös omaa. Mutta siis jos mun on sanottava, niin totta kai tämän tyyppiset tubettajat vaikuttaa aika paljon siihen, minkä tyyppistä mä teen. Ja sitten tietty Oskari Fagerström, koska me ollaan otettu saman tyyppistä niinku blogia, että niinku on otettu vähän toisiltamme niitä idiksiä tälle, että niinku ihan yhtä lailla niinku hänkin on vaikuttanut tähän mun vlogaustyyliin. Eli henkilö kameran takana tällä hetkellä. Maailman ympäri 80. päivä on ehkä mun mielestä paras semmonen niinku fiktiivinen romaani, mikä mä oon lukenut. Se oli oikeesti tosi mielenkiintoinen, mä oon lukenut sen moneen kertaan. Mä en kauheasti lue kirjoja, mä oon varmaan sanonut tämän monta kertaa, mutta sitten Quentin Tarantino on toi Elämä elokuvat niminen elämänkertakirja. Se oli tosi mielenkiintoinen ja siinä oppi paljon uutta. Siinä oli paljon tuttuu settiin mukana kanssa, mutta se oli oikeasti hyvä. Sly Cooper on osa mun lapsuutta. Mä oon elänyt niiden pelien kanssa. Etenkin kakkonen ja kolmonen on ollut mulle tosi tärkeitä. Niin kuin oikeasti se maailma, se kaikki se tarina, se on ollut mulle tosi tärkeä. Tätä ei varmaan tiennyt kaikki. Et siis kyllä mä katson leffoja, mutta mä myös pelitän. Joskus. Hyvin erittäin harvoin ja nyt en ole vähän aikaan pelannut, vaikka mun pitäisi tehdä se Vernus Place-kanavalle ensimmäinen video. Käykää tilaa sit, kun sinne tulee videota vaikka jo nyt. Vinkare, Casey Neistat, Ed Speaks. No niin, Niilo 22. No, Japen leffavlogi on tosi hyvä ja Chris Tuckmanin videot on hyviä ja Justimus Films From the Buses tämmöisessä sketsipuolelta. Siis mä katson ihan älyttömästi erilaisia videoita YouTubesta, joten mun on hankala silleen sanoa, mutta joo, eli mä tipuin rekan lavalta töissä ja sit se käsi katkesi tästä näin. Se oli 2 viikkoa turhaan kipsissä, periaatteessa hoitovirheen takia, koska sitä ei olisi pitänyt kipsiin laittaa, vaan se olisi pitänyt heti leikkaa. Ja nyt se leikattiin ja nyt se on ollut tässä leikkauksesta asti. Kova vedo. Että silleen tapahtui mun kädellä. Ei. Onks mä oikeesti saanut näin vähän kysymyksiä? Come on, olisitte lähettänyt vähän ja vähän Tonnin spessuja näin vähän kyssäreitä. 1000 tilan tubettaja, näin vähän tuli kyssäreitä. Lähdetään sitten tekemään näitä idiksiä täältä pikkuhiljaa. Elikkä Jarpin pizza-haaste. Eikö mennä tekemään se, Ville? Kyllä! Tää on tää muka paha pizza-haaste. Tähän tulee salami, wasabi ja juustoraaste. On aika näyttää, et tulista mä kestän. Palamisen tunteen kielen päältä mä estän. Tän on tehnyt Mr. Tuomo ja Jarpi Duutsi meistä. Niiden suu taitaa palaa jo näistä punaisipuleista. Tää ei oo mitään tällaiselle nerolle. Tuun antaa kyyti tälle habanerolle. Tän mä selätän nyt syömään siis. Tuliskus on kohdillaan ihan 5/5.
Pakko sanoa, että mua pelottaa tää vähän se. Eli ainesosat ovat paserattua tomaattia, punasipulia, pepperonia, habaneroa ja wasabia. Otetaan täältä tää pohja tähän pellille. Mä oon sitten maailman paskin avaa näitä purkkeja. Tää veitsellä tosta vettä. Ei onnistu, pitää ottaa niilo sakset käy. Puhdistit tätä pohjalle. Ehkä voi nyt. Niin tää vähän pehmittää, tässä ei ole ehkä ihan niin vahva se. Noi, sipuli pilkottu ja tätä on kyllä ihan hirveä vähän tätä sipulia. Se oli sitten juustoraastamisen aika nyt. Se mun aivastus on kova. Mikä paljon tätä viittitään uhrata tähän? Jonkun verran. Vitsi, tää on ihan jees pizza näin, mutta tää on muuten hemmetin ruman näköinen pizza. Ai, tää on kuuma. Nyt on aika laittaa nää kriittiset ainesos. En laita puolia. Ai, sinne menee sat. Nyt saa riittää. Mä en enää laita yhtä. Laita itse sitten. Minä laitan. Korkkipeli tonne. Jos jotain tulista. Kaikki mun tulinen on ihan jees. Mut wasabi. Hyi. Jarppi opetti mulle miten tää. Mä itkettää jo nyt ja oikeesti. Hyi vittu! Mitä vittu? Mitä hemmettiä? Mä en tykkää tulisesta ruuasta. Voin sanoa, että ei ollut mun juttu. Ei vittu. No pakko pyyhki tälleen. Otetaan lisää. Toi wasabi, se on niin pahaa ja se on niin tulista, että toi itseasiassa toi habanero ei oo niin paha. Sitä pystyy. Okei. Okay. Mutta toi wasabi, se on ihan hirveetä. Nää on kyllä ihan minipalo. Miksi mä syön tätä enempää? Ihan oikeesti. Ei mun tarttis. Noniin taas, sitä mennään. Tehän niin. Tän pystyy syödä. Tää on niin paha, mutta toi wasabi, sitä en halua enää yhtään. Se on ihan paskaa. Wasabi, tää on ihan paskaa. Tehkää perässä, jos haluatte. Ei tää on loppujen lopuksi ihan niin paha, kuin mä pelkäsin. Te oikeesti pyydätte lyriikat koulumatkan laulatusbiisiin. Kai te ymmärrätte, että se on mahdoton kääntää, kun mä itekään saa siitä selvää, eikä kukaan saa siitä selvää. Se on mahdoton tehtävä, sori, mutta sitä on aika hankala tehdä. Mä en oikeesti pysty, voi joku muu saa luvan tekstit tässä, jos haluaa, mutta mä en itekään pysty tekstittämään. 24 tuntia paskalla ja puussa. 24 tuntia paskalla. Ilman vessapaperia. Laita se ovi kiinni, mä haluan rauhaa. Tässä sitä sitten istutaan. Kuka hitto tän haasteen keksii? Tässä ei ole mitään järkeä. 22 tuntia mennyt. Onko? On. Oi, ei hemmetti. No niin, 24 tuntia mennyt. Niin, että mitkä fiilikset? Niin. Onko nälkä? On. Jano. Joo. Ihan kamala haaste. Älkää hitto ikinä tehkö tätä. Päivä olisi tässä tarkoitus istua ja ei kai siitä sitten, että paljon on mennyt. Minuutti. Okei, okay, no ei kai siinä sitten, kuvaa vielä aika monta minuuttia lisää. Mulla ei ole mitään ruokaa, niin on täällä näitä lehtiä. Ei perässä. Kuvaaja joutuu venattaa 24 tuntia herätä seistä. Mitä tän kamera-akku kestää, kun eihän tässä pysty vaihtamaan sitä? Mulla on superakku tässä. Ai sä ostit sen semmoinen? Joo, ja supermuistikortti. Niin ettei tilaa lopu kesken. No niin Ville, herä. Onko enää aamu? No on aamu ja enää, tai siis no, siis oot ollut nyt siinä 23 tuntia jo. Ei saa. Toni, tunti kesti vähän. No niin. Mä oon väsynyt, koska ei tässä oo nukuttu ihan niin hyvin kuin mä oisin luullut. Muutaman tunnin mä oon nukkunut ja nälkä vähän tässä on, kun ei ollut yhtään ruokaa, että tässä on vähän paastunutkin samalla. Mut siis ihan mukava haaste, suosittelen kaikkia kokeilemaan. Tää on ihan tämmönen virkistävä, mukava. Onks siellä ollut mitään? Vasta nyt saan tietää, että täällä on ollut marjoja. Mä oon syönyt näitä. Haista passi. Niinku juurtunut osaksi tätä fucking puuta. Ah, 24 tuntia puussa haaste tehty, suosittelen kaikkia. Ai, nyt
Mikä maa? Mulla pyydettiin myös aika paljon tämmösiä niinku remakeja jostain lempikohtauksista tai tällaista, mut mä oon nyt tehnyt, me ollaan tehty sitä Twin Peaks parodia, niin tota, se on vienyt ja aika ei meillä ole aikaa. Meillä ei ole aikaa, koska on kaikenlaista muutakin niin tulossa tässä, niin suoraan sanoen sori, mut mä aion tehdä jossain vaiheessa semmoista, koska mä oon halunnut just tehdä sitä niinku, että remake jostain tietyistä leffakohtauksista. No jos sitä Droni the Pro ei oikeesti tykkää mun videoista eikä mun kanavasta, niin kai se on pakko tehdä ja poistaa mun koko rakas kanava. Tai sitten ei. Vai. Mä en oo soutanut 5 vuoteen, että ja Oskarin käden takia, niin mä joudun sit soutumieksi varmaan. Ei ole soutaminen meikäläistä varmaan. No niin. Kertokaa kommenteissa, onks mä hyvä soutaa.